No niin, nyt lähtee kääntyy. Nyt voi melkein, jos lähdetään uudestaan tuosta soille. Joo. Eli haski on semmoinen yleisväri sekä raudulle että taimenelle. Ja tuommoisen oikeastaan monen muuhunkin järven kuin Inari huippuväri, mutta Inarissa on antanut paljon hyviä kaloja. Se on pääasiassa pilviselle kelille tämä väri, mutta voi niin kuin yleisviehenä myös käyttää millä kelillä vaan. Mutta parhaiten antaa pilvikelillä kaloja. Sitten seuraavan Karjalan väri, tämä on vetotiura myös. Ehkä eniten meidän myydyin väri Inarijärvelle ja nimenomaan raudulla. Se on rautuvärinä Takilassa todella kova väri. Eli ensin oli taimen ja sitten oli rautu. Joo. Sitten pinkkisininen. Tämä on huippu taimenväri taas. Eli taimenet tykkää tämmöistä sinipinkistä hyvin. Saattaa sekä rautuja tulla ja on erittäin hyvin pyytänyt myös muilla järvillä kuin Inarilla, mutta Inarilla erittäin hyvin antaa kalaa. Sitten 4. väri on Magnumina, meidän vanha pinkki. Tämä on pilkkivärinä ollut aivan huippu ja tämä toimii todella hyvin myös vetouistelussa ja erittäin hyvä raudulle Takilassa. Tämän värin tausta on jo tosiaan sieltä Kilpisjärveltä, kun Huhtasen Aki aikana aloitti onkimaan tuolla värillä. Ja sitä on vähän modifioitu. Akilla ei ollut fosforia tuossa, mutta meillä se on fosforina vielä tuo lisämausteena. Joo. Okei. Sitten vielä näistä sen verran, että niin näissä se syvyydet, jos katsoo kaikki nämä niin tavallaan, että pystyykö näitä uittaa yhtä aikaa? Pystyy. Joo. Eikä kaikkia pystyy uittaa Kaikkia yhtä aikaa. pystyy vetämään. Ja nämä menee niin tavallaan pinnassa, vai onko ne kaikki niin suurin piirtein? No suurin piirtein menee samassa syvyydessä, mutta painoillahan niitä sitten säädellään. Joo. Mennäänkö minkä verran pinnalle. Kyllä. Mikä tuosta teki tuosta koosta sitten sille taimenelle niin hyvä ja muuta? Niin mikä sun kokemus siihen? No sanotaan, että se riippuu vähän siitä, että minkä kokoista siellä on se ruokakala. Että onko se niin pientä muikkua tai siikaa vai onko se vähän isompaa. Ja nyt mun mielestä niin on tullut hyvin myös näillä isoilla koolla, että siellä varmaan se koko on niin pikkusen kasvanut. Se syötti koko, mutta siellähän on monen ikäistä. Eli siellä on sitä pientä seassa ja sitten on isompaa. Senkin takia tuo sarja on hyvä, jos se on. Joo, ja sitten se ajatus, että minkä takia on hyvä käyttää eri kokoisia, niin johtuu siitä, että todella isot kalat käyttää aina isompaa ruokaa, niin kuin poikkeuksetta. Eli jos mennään +5 kalaan, niin se yleensä käyttää myös ruokana isompaa, mieluummin kuin pientä, koska se saa siitä niin kuin nopeammin se energia. Sitten otetaan vielä semmoinen, että onko tällä joku nimi, onko kaikilla joku nimi ja sitten väri, mikä se on tavallaan se? No näillä on silloin nimi, että tämä on haskiksi sanotaan tätä. Joo. Sitten Karjala on tämä toinen, pinkkisininen on tämä 3. ja tämä on sitten Akin väriksi mä sitä sanon, kun Aki sitä aikanaan pilkkihommissa käytti, mutta se on myös antanut tosi hyvin vetämään. Joo. Ja sitten ihan vaan se, että jos ei ole painoja, niin mihin syvyyteen ne suurin piirtein, onko se 1,5 metriä? No ei ehkä edes niin syvä, että joo, jos vetään tuommoista 4,5-5 vetovauhtia, niin saisi olla varmaan ehkä metrissä korkeintaan. No niin, hyvä. Ja tavallaan sitten vielä se nopea, että, tavallaan, että nyt kun lämpimät veet, niin kannattaa panna se 50 painoa sinne vai? Mieluummin 50 suoraan siiman painoa. Joo. No niin, loistavaa. Hei, nyt tiedetään tästä ja kirjoitellaan tarinaa.